Frendix Tire Manager on kotimainen renkaiden kokonaisvaltaiseen hallintaan tehty ohjelma. Tire Managerissa on 4 päätoimintoa: aikataulutus, rengashotelin hallinta, markkinointi ja rengaskuljetukset. Asiakkaasi voi varata renkaanvaihtojan helposti ja nopeasti nettiajan varauksella. Asiakkaiden varaamia aikoja voit hallita Tire Managerin aikatauluosiossa. Informatiivisilla varaussoluilla hallitset sesonkipäiväsi ilman kaaosta. Raporttivalikosta voit tulostaa noutolistat seuraavan päivän ennakoista. Napin painalluksella työt siirtyvät esimerkiksi AutoFutur-ohjelman työmääräimelle. Rengaspaikka-painikkeella siirryt kätevästi suoraan rengaskortille. Voit tehdä kausivaihdon ja lisätä renkaan kuvan, kirjata kulumatiedot ja tarvittavat toimenpiteet rengaskortille. Voit myös käyttää älykästä hyllytysohjausta ja etsiä varastosta juuri sopivan kokoisen paikan renkaille välttäen turhat askeleet. Tire Manager kertoo havainnollisesti, mikäli rengassetti on hyllytetty väärin, mikä vähentää tapaturmariskiä. Kaikki varastotoiminnot voi tehdä myös mobiilisti, joko internetselaimella tai Tire Manager Mobile-sovelluksella. Voit tulostaa rengastarrat tai vaihtoehtoisesti käyttää Frendix rengastäkejä yhdessä Tire Manager Mobile-sovelluksen kanssa. Voit tulostaa säilöraportin tai lähettää sen suoraan asiakkaan sähköpostiin. Kattavan raportoinnin ansiosta osaat tehdä oikeita toimenpiteitä pitääksesi varaston järjestyksessä ja hallittuna. Markkinointiominaisuudella lisäät rengas- ja palvelumyyntiä. Samoilla kohdennetuilla tekstiviesteillä ja sähköposteilla hoidat myös ajanvarausehdotukset asiakkaille ja helpotat rengassesongin kiirettä. Kuljetusominaisuudella järjestät renkaiden siirrot esimerkiksi keskusvaraston ja vaihtopaikkojen välillä. Tire Managerin rajapinnan avulla ohjelman saa liitettyä mihin tahansa toiseen tietojärjestelmään. Kasvatetaan yhdessä liiketoimintaanne hyvin toteutetulla rengassäilytyksellä.